mitään. Mä Morskippa täällä ja pelataan Minecraftia tällaista Realmia kakkuihin tekemään. Mä voin jättää linkin tähän. Mutta on tää ihme luola, minkä mä myös Sä et löysin. edes kerro kenen kanssa pelaat. Mä pelaan tällaisen tyypin kanssa. No niin, lopeta se. Sun katsojat kyllä tietää kuka mä oon. Nimittäin mä oon aika... Tiedätkö kuka mä oon? Jou. Se on Vegenu. Veke Boss. Tässä. Moi. Se on vielä Moi kaikki. Sillä on ollut sen kanava joku kuukauden, se on vielä katsottu. No niin, koska mulla ei ollut mun tietokoneessa tilaa ja nyt mä sain vähän enemmän, niin... Nyt mä alan tekemään näitä videoita sen verran, mitä mä teen. Jou. Kun sä niinku tajut, että ennen kuin sun loppui se tila, sä olisit voinut silloin tehdä videoita. No niin, mutta kun ne ei aina mahtunut. sulla oli Siis niin mä olin pitkään, tekemässä. Kato, mä olin kuvaamassa niitä, mutta kun se tila loppui, niin ne ei sulla on se kanava niinku... ollut ennen kuin se... Sulla on ollut se kanava ennen kuin se tila loppui. Ei kun Niin, ei mutta kun se ei oo. Ja tää sanoi, että YouTubessa ei saa sanoa tappaa. No. Mitä mä otan? No niin, jos Tää mä sanoo tuossa... eliminoida. Noniin, mä tuun eliminoimaan sut, jos se vielä kerran... Tappaa. Niin. No niin. Vitsiksikseen. Ei se ollut vitsi. Ei niin. Hold on a second. Onkohan tää skeletoni? Mä haluan tappaa. Mä tarvitsen... Onks sulta noita... Kato näin. Timu on. Ei. Mut ei oo annettavaksi. Mitä nää? Niitä siemeniä, noita... Siemeni? Kenen siemeni? Vehnän. Tiedätkö niitä? On. Kun mulla ei oo yhtään. Jos Mulla on vaan mun PvP-sanon. Ei. Sorry bro. Mä oon jo kerran menettänyt mun kaikki levelit. Kerran. Pari kertaa. Ota mä lasken mun kerrot kuin mut mä. 15. Se on siis 500 000 kertaa. Mä en halua menettää niitä. Siis sä oot sen 500 000, mä oon joku 3 kertaa. No kun oikeesti, no ei 500 000, mutta mä oon, yhdessä vaiheessa mä menin vahingossa PvP-alueella, mä menetin kaikki kamat samaan aikaan. Sitten mä oon menettänyt, kun mä menin Netheriin, mä menetin mun kaikki kamat. Sitten mä oon, mä unohdin ne kaikki. Ja niitä on niinku tosi moni esim. Kun mä oon kuollut tällaisessa maineissa. Siellä on ollut 5 kertaa suurin piirtein, mä oon menettänyt. Tämmöisen aikahin, kun tässä on jotain laavaa. Ja... Mitä? Niinku tai se delas tohon ja sitten mä vaan sain sen nahkan. Nice. Itsemurha. Nice. Jep. Ei oo. Ei oo. Sanoit ei oo. Sanoit ei oo. Siis onko sulla niitä niinku antaa, koska mä voin maksaa vähän niinku pitikin sanoa maksaa. Siis joo, pitää maksaa kyllä vähän joo. Kiva. Niin mitä? Mä voin maksaa vähän deep slatea. Mä just annoin sulle deep slatea. Niin, mä voin maksaa vaikka vähän oota, mitä mulla on? Timo. Ei niitä voi, ei mulla ole varaa antaa, mulla on vaan 5. Mä voin antaa... Kylläpä toi todella hyvin. Lähes stackin redstonea. Sopii. Niin miten sä haluut? Niin mä itse asiassa Jos mä saan stackin redstonea, mulle sopii. Oota. Jos... Riippuu kuinka paljon sulla on niitä antaa. Niin mitä sä ees haluut? Siis niitä vehnän siemeniä noita. On mulla niitä. No kuinka paljon, koska mä En tarvitsen mä tiedä, niitä mulla on ihan joku yli stacki. Lähes 2 stackia. Huhhuh.
Ai kakka. Kyllä. En kyllä ole korjaamassa tätä. Vitut. Tiedätkö sä, kuka mä oon? Joo. Niin se laittaa jollain 30 000 tällaisen pikaksen, jos on enää 1 käyttö jäljellä. Myyntiin. Mitä? Jos laittaa tuollaisen pikaksen, missä on 1 käyttö Kuka? jäljellä. Mä. Mä oon kyllä nähnyt niitä jossain. No mäkin. Täällä on siis, jos laittaa tälleen kautta niin täällä on tällaisia kaikkia diamond pikakseja. Ja kaikki elytrat 32 tonnia. Kaikkea tällaista hyvää. 30 tonnia. Mä haluaisin kyllä elytrat, mutta ne on semikalliita. Chestejä oikeesti. Eiks tää mene mukaan, jos Kato, ne niinku kato. menee? Yksi chesti. 77 500. Joo, nää Mitä menee. se on kuin maaginen chesti? Maaginen chesti, sä avaat sen ja siellä ei oo mitään. Muuta Niin, kuin sun omat tavarat. just niin. Niin, just se. Se on se maaginen chesti. Se on sen maagisen chestin idea. Eiks niin? Joo, jos mä laitan yhden dirtin sinne, niin mä voin laittaa sen 3 miljoonaa. En mä tiedä. Oikeesti mä en löydä mitään. Tää on huono paikka. Mä en niinku ymmärrä, että miksi ne tyypit niinku laittaa noin niinku Neljä, kalliilla ihan turhaa myyntiin, koska ei ne ikin saa siitä mitään. Mun pitäis kai mennä ylöspäin. En mä voi olla väärässä kerroksessa. No ihan sama, haluatko niitä hiton siemeniä? Joo. Kuinka paljon sulla on? Tuntematon komento. Niin, koska sä kirjoitit iso. Sulla on toi caps lock päällä. Pylly. Näytä kuinka paljon sulla on. Okay, jos annat noin kaikki. Kaikki. Niin. Okei, stacki noit siemeniä. Niin sä saat 56 redstonea. Ei sovi. Stäkki. 58. 60. 59. 60. 59,5. Okei. Vittu tänne. Ei kun tuu tänne. Sä tuu tänne. Okei, chillaa. No miten se noin? Noniin. Hui saat! Teleporttaaminen peruttu. Noniin. Ui jumala. Noniin. Hetkone. Okei, no. Diili. Kato sun invi, ennen kuin sä lähet minnekään. Okei, hyvä. Mä katsoin, että etkö ois antanut mitenkään väärän. Mitä? Väärän määrän. Creamy like whiny. Ja muista, jos sä oot antanut joku väärän määrän, mä katson sun videossa, annat mulle 3 timua. 3000 timua. No, mä oon antanut mitä väärää.
No väärää, mikä... Mä en osaa enää puhua. Väärää määrää. Väärää Määrää. väärää, Määrää. mikä se on sun? Väärää määrää. Niin väärää määrää. Mä sanoin se oikein. 424 € tuli. Miksi Antrolis? No ei. En mä kyllä tohon aio noita laittaa, mä tarvitsen jotain muuta. Myydäänköhän täällä niinku siemeniä vai voiko niitä ostaa ihan spavnia? On mäkä koskaan. Mitä? Laita tuota chattiin kautta kivepet. Oota, mitä? Lautta kive. Give. Niinku antaa. Pet. Ei, niinku. Pet. Noin. Näin. Mitä vittua? Mä sain tällaisen, mikä on mun kädessä nyt. Mistä sä päätit, että sä niinku alat Mä laitoin kautta kive. Mä niinku, et miten pystyy antaa rahaa. Niin mä sain yhtäkkiä tällaisen. Kautta kive pet. Niin yhtäkkiä mulle tulee tollanen. Oota. Kato, kautta give pet. Antoiko sille toisen? Give pet Ei. player. Tää on vaikka Deep Slated. Oota. Valmis annettavaksi. Klikkaa eläintä, minkä haluat antaa pois. Äimen. Mä en tiedä mitä eläintä. Mä haluan antaa Veikolle tän. Minkä? Miksi sä haluaisit niinku antaa mulle tuon? Mikä olisi niinku viksua? Porsaita sais... Eiku, tässä on Porsaita niinku oo mä äitin. Mä en oo kyllä porsas, jos... Mä haluan tän antaa. Miksi sä haluat kautta... mulle ton antaa? Joo, mikä se oli kautta... Miksi täällä ei, niin, täällä ei voi oikein ostaa? Näin. Mä oon Mike Lemmikin Tyson. anto on peruttu. Tino, kato. Mä oon Mike Tyson. Jos mä olisin sulle antanut noin kaikki siemenet, olisitko antanut sun kaikki redstoneit? Koska en mä tarvitse niitä kaikki. Kun mä laitan yhden rivin eri siemeniä, mutta kun mä en tiedä mistä täältä saa siemeniä. Ei sieltä saa. Häh? Ei sieltä saa. No. Yksi täällä joku siemen. Ihan vaan näin by the way. Niin ihan näin niinku by the way. No, Pystyykö niinku porkkanaa vaan laittaa siihen, niin sitten tulee? jos sä haluat siemeniä, niin kannattaa laittaa jonkun pelaajan nimi vai jonkun random pelaajan nimi. Sitten odottaa ne vastaa sulle ja sitten kysyy, että onko sulla jotain siementä. Sitä mitä sä tarvitset. Mistä täällä on joku tyhjä? Hei, kun laitatko niin. Chattiin laitat. Heeputi. Laita vaikka heeputti, sit laita heeputi. Kirjoita chattiin sen nimi. TPA. Ei, laita chattiin Mä pyydän, sen ei nimi. vaan. Okei. Mikä se oli? Hei. Mä tein sille mä sain nethervarttia, että mä laitoin jonkun tyypin chattiin. Aattu 99, mä kirjoitan Aattu. Ei vittu, meni kapsula. Voi Aattu 99. Onko sulla jotain siemeniä? Ja antaa. Oi juma! Mun sokeriruoko on kasvanut. Oho. Nyt mä vedin knockdownin tälle yhdelle.
Ja toi väärä. Ottaa nyt nää tänne. Mulla on aika paljon. Joo, mitä? Aattu, mistä täällä on Aattu? Eikö Eeva vastaa sulle? Joo. Sä et vastaa sille. Noniin. Eva vaan ärsyttää itseänsä. She has dreams to be and... Lopeta! Kiitos. Oikeesti, nyt. Nyt. Okei, chillaa. Mä menen ulos ja sisään. Ei mitään muuta. Okei, mä kierrän puuta ympäri Venää. Mistä täällä on puu? Voin mä tehdä itse puun? Eiku tossa on puu, jos missä sä osaat. Niin, mutta sä oot aika huono rakentaa. Mitä sä sanoit? Nauran sulle. Mitä ne syö? Mä tarvitsen yhden siemen. Ei hitto, mulla ei ole mitään mistä rakentaa sitä. Hemmetin aitausta, oota. Noniin, nyt mun pitää olla joku... Tyhmä tänne. Kiitos. Mistä sä lampaita oikeesti noin paljon? Älä mene ton laavan puu. Tässä on 2 lammasta. Ja sanot, että missä on noin paljon lampaita? No, mä en oo nähnyt täällä mun alueella yhtään lammasta vielä. Muuten kuin yhden aasin ja... Mitä? Kato! Se on toisen alueen joku on tullut. No niin, kuka sen noin tyhmä alue... Niin, mitä? Joku vaan kävellyt ympäri tätä paikkaa ja laittanut omia alueita. Mä en uskalla, jos menee rikki, koska mä haluan noin hemmetin mehiläiset. Lähtiiks mun ääni? Ei. Mitäs mä lyön tota? Testappa. Missä se on? Ui, se koko jengi tulee. Koko lössi. Kato. Kossin. Mitäs teet? Kela, kun mä rikkoisin tää ikkunan tästä. Siitä kuuluu vaan bzzz. Sit Veikko vaan että... Joo, mä lopetan tää peli. Ai. Jos mä noille oikeesti kuolisin. Niin se sit sait kyllä aikaa, paska. Tai missä mun lasit on? Eikun... Onks sulla silmälasit vai? Mitä? Mitä sä lasit? kuulit? Tuolla. Vai tehdäänkö ne niistä jostain... Ei tehdä, kun ne tehdään näistä. Onks ne enää vihaisia mulle? No... En mä tiiä. Katsi testaa. Lyö niitä kerran. Ai saatana! Hei, mä en muistanut, että jos niistä ottaa, niin sitten ne tulee vihaseksi. Hei, tiesitkö muuten, että jos Endermani katsoo tarpeeksi pitkään silmiin, niin se antaa sulle timanttia? Mä en oo tyhmä. En mäkään. Hetkonen. Hei, onks sä rasisti? Sulla on musta ja valkoinen. Älä mene minnekään. Minä oon silleen, älä kerro niille. Et ette kuulu. Sulla on eikö sun... Oota, käännypä vähän. Käänny vähän. Mitä? En mä näe täällä mitään. Siinä oli vähän korjattavaa. Siis kuluuks tää anvili? Joo. Voi kakka. Veikko
sanoa kakka. Ei saa sanoa vessasanoja. Ei mä on vessassa. Kato, kato. Go, go, Mod. go, go. Mitäs? Oota Venä. Mä käyn tuskeissaan näiltä lisää. Tuskeis. Jep. Okei, noni. Onks valmis? Noni. Noni. Tuskeis. Tuskeis! Saanut sitä! Jäbä yritti käydä tuskeissa, mutta Kato. Mutta tää mulla on. Oi saat! Mä en tiennyt, että se meni noin nopea rikki. Voi vittu. mä tiesin. Nyt mulla ei oo enää mehiläispesää. Onko sulla silkkatachi? No kun en mä pysty rikkoo sitä. Tuskeis. Mä muuten katon, onks tuolla niinku myydäänkö tuolla? Ei hitto. Oota. Koska täällä oli kerran se 500. Hetkone. Tää on harmaa nytte. Se on niinku valkoisen ja mustan välillä. Älä mene minnekään. Musta faija. Niin. Ei hitto. Tää on yhden liian iso. Ei kukaan tota kato. Mä lähden nyt pois. Moro. Ei tuu ikävä teitä lampaita. Tässä sanoit. Musta isä. Mitä? Moro. Hyvää yötä. Oot nössö. Mä katsoin vaan chattia, että lukee oot nössö. Jos sä siis luit sen vahingossa ääneen. Siis kato kuin Voima hajoamaton. Tarviiks sä apua? En mä nyt. Vielä. Et ois saanut. Enpä tarvitsekaan. En mä ois halunnutkaan. Mikä toi oli? Joku kummitus täällä talossa. Tyyliin. Mikä? Mikä toi oli? Toi oli taas toi sama kummitus. Röyhtelemässä täällä. Se on varmaan just KFC. Oh my god. Eiku ai mitään. Oh my god, täällä on kummitus meidän talossa. No moi! Oh. Moi kummitus, miten menee? Ihan hyvin. Juha. Caps. Oho, ja peli edes capslotti. Miten spaavani kirjoitetaan? Mä oon syönyt tänään 1, 2, 3, 4. Aivisoluja. Ei. Mulla on vaan pierusoloja. Ohjeet. Haha. Tosi hauska. Täh? Oh my god. Sori, se oli väärä tyyppi. Mitä mun piti tulla hakee? Hurmamaitoa. Ei. Itse asiassa tajunnut. Oikeesti. Tajusin. Vaan kun mä en muista, jotain mun piti tulla hakee. Tästä Mjölk. oh my god, mitä mun piti? Ei kun niin oo. Niin, sä täysit, että se on sitä maitoa. Rautaa. Mut se näyttää ihan maidolle. Ai
Pää, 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 pää. Mulla on mustaa villaa. Ota. Keeperi oikeesti. Creeperi siis. Miten sä sanoit Faasa? Kiroiliko sä? YouTubessa ei saa kiroilla. Mä sain just ruutia. Näin. Mä menisin sanoa, että mä sain just huutia. Miten näitä mountteja on näin paljon? Anna mulle ne. Vaikka mä en edes voi syödä niitä. No äiti. Mulla on yksi on tuolla enemmän Snickersejä. Mä en edes 3 Snickers. Siis tää on joku 6 bountyä. 4 marssia vielä jäljellä. Miksi sä päätät just tässä hetkellä kattoo niinku niitä? En mä tiedä, sitten vielä 4 Milky Wayta. Joo. On mulla ihan hyvin. Näytä se. Vai mikä? Joku Milky Way vai mikä se nyt oli. Hieva laittu silmätkin. Mikä niinku Milky Oota, Way? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Täällä on ollut aika paljon suklaata. Miksi niinku just tässä hetkessä haluat kaikilla niinku oikein katsojille esitellä sun suklaat? Niinku... Pitäisköhän maistaa yksi bounty? Kyllä mä maistan. Suklaan maisteluvideo! Mä tiedän miltä nämä kaikki maistuu, mut silti maistellaan. Siis, katso miltä tää bounty näyttää. Tää on tämmönen suikelo. Porassa sit palaa näytä sieltä sisältä. Tää tuoksu vähän... Tässä on noita! Tää tuoksu vähän sellainen rasvalle. Tuoksuu rasvalle. Kato, tossa on akka. Kato. Noita akka. Täällä on riisiä sisällä. Riisi! Niin se oikeesti näyttää ihan riisiltä. Miksi täältä se on mitään muuta? Mä oon joskus... This is how to get jumpscare. Heart attack. Onks täällä jossain nyt kanoja? Ei. Tarvitsee jostain kanoja oikeesti. Okei, nyt tää suklaa maistuu. Värvin tästä tällaisen suklaapalasen. Oikeesti mä oon niin yksinäinen, mä tarvitsen kanan. Tossa on se sama kana, minkä mä näin 5 vuotta sitten. Mä haluan, se räjäytit se. Ai nyt sitä ei saanut kertoa videolla. Mitä? Ei kun mä jätin sen kyllä henkiin, se oli ihan kiva kaveri. No joo, mut sori mä kerron sen, kun sähän sanoit sille, että ei saa kertoa videolla, että sä räjäytit se kana. Milloin mä oon sanonut niin? Tää on MPC, täkään. Mitä? Noniin. Sillä meni netti. Näköjään. Ei ruttu, tuolta tulee örkki. Missä täällä on? Missä se on? Tossa. Joo. On täällä kilttiä. Laita chatti äkkiä, joo. Hui saakeli, mä en tiennyt, että se voi... Mihin joo? Miksi mä oon... Koska onko täällä kilttejä lapsi? Joku niin. Kato! Se tiputti sen marssit. Mitä? Mä tarvitsin toisen kanan. Missä on toinen? Et sä saat 2 marssit. Noniin. Joo, siis tää on ihan jotenkin sekaisin tää mun kaveri. Mä en siis tiedä mitä. Siis kuka sä edes oot? Oikeesti. Kuka sä et oo? Tää on mun kaveri ihan sekaisin. Joo, en mä tiedä kuka mä oon. Mä en oo ainakaan sun kaveri. Joo, mä en tiedä miksi tää. Sä sanoit just, että sä et tiedä kuka sä oot niinku ite. Sä sanoit itses, että ja sä mä et kyllä tiedä. tiedä kuka mä oon. Mitä? Niin, ja sä et tiedä kuka sä oot. Mm. Niin? Mm. Niin? Mm. Niin? Mieti sitä. Niin mieti sitä.
Mä katsoin, että Mitä se on vittua? possu. Mä katsoin, että se on possu, mutta se oli toi taivas. Taivas. Niin. Nice. Miten löytää kana nopeasti Minecraftissa? Kato YouTubesta tutoriaali. Joo. Todellakin. How to find chicken fast in Minecraft. Huudetaan se on semmonen semmonen lausunto, jos ne haluu. Tiedätkö sä Jurassic World? Niin kun siinä on niitä... No haistakaa. Niin, kun siinä on niitä raptoreita, niin nehän kutsuu niitä silleen tällä jotenkin oudosti. Niin kanoille bat. Ihan varmaan kohta löytyy, kun sä pot. Kohta mun beissi raidaa joku kanat, kun mä sanoin pot. Joo. Bat. Kannat raidatkaa tää Tinon beissi. Siinä on raidaa sun beissi. Siinä on 10 Paskat 000. Siinä on 10 000 mikä toi on? Blokkia enää. Kanaa. Joo. Syöksä sä ikin kanaa? Ui jumala, tässä on lammas! Voi vitsi kun mulla ei höyheä. Kato mikä mulla. Mitä mä puhun? Ui jumala, miksi teit? Tuolla on vihreä joku. Kuuntele tää. Nyt on... mä tuun ihan kohta. Mihin se meni? Tässä oli jossain sokeri... Niin tossa, mut sit tässä oli jossain vieressä. Tää. Mä näin tässä jossain sokeriruokaa ihan vieressä. Häh? Mä näen omia. Mihinköhän tää Tino meni? Joo. Moro, se oli Timppa täällä. Huhuu.